käy? Täällä Roomassa on jo pitkään ihmetelty, aikooko Silvio Berlusconi todella pyrkiä jälleen maan pääministeri. Täällä Pietarin kirkossa on jo pitkään ihmetelty, onko tämä epäinhimillinen, musertava suuruus tyyppiesimerkki italialaisesta efektin. Täällä Kolosseumilla on jo pitkään ihmetelty, minne vuosikausia sitten kadonneet Täällä Neitsyt Marian basilikassa on jo pitkään ihmetelty, onko vuonna 1938. Täällä Forte Acqua Paolassa on jo pitkään ihmetelty, kuinka vaalia maan satoja. Täällä Piazzale Aureliolla on jo pitkään ihmetelty, mitä tapa. Täällä San Giovanni Lateranolla on jo pitkään ihmetelty. Täällä Konstantinuksen riemukaarella on jo pitkään ihmetelty. Täällä Trasteveren laidalla on jo pitkään ihmetelty. Täällä Palatinuskukkulalla on jo pitkään ihmetelty. Täällä Porta Maggiorella on jo pitkään. Täällä Garibaldin aukiolla on jo pitkään. Siinäkö se nyt? Eikä sit millään mopolla. Video käy sit koko ajan. Täällä Vatikaanissa on jo pitkään ihmetelty, milloin paavi viimein ilmestyisi tänne Vatikaanin porteille ja kansa odottaa täällä paavin. Mutta siinähän paavi itse on!